Ja tiedätkö, mikä susta tulee isona? Tämä ei ole mikään helppo kysymys, ja tähän vaaditaan vastauksia ihan todella aikaisessa vaiheessa elämää. Yläasteella ruvetaan jo pähkäämään lukioita ja amikseja, totta kai sitä kautta myös ehkä vähän työuria. Mutta ootko pysähtynyt miettimään, että mitä kaikkea tuon kysymyksen takana oikeastaan on piilossa? Pohtiessa voi miettiä vaikka, että minkälaisten asioiden tekeminen on sulle helppoa. Entä minkä asioiden tekeminen tekee sut onnelliseksi? Onko tuntemattomien ihmisten kanssa keskusteleminen helppoa vai vaikeaa? Entä jaksatko keskittyä pitkiä aikoja? Millaisista jutuista sä oikeasti innostut? Entä olisiko tärkeää, että voi tehdä töitä omien harrastusten parissa? Tai haluatko sä esiintyä, jolla huomion keskipisteellä? Tulevaisuuden pohdinta ei ole pakolla kauhean helppoa. Kenen kanssa sä voit oikeasti pohtia näitä? Jos tämmöistä ihmistä ei löydy, niin soittaja vaikka poikien puhelimeen.